jos Angel Cabrera asuisi Suomessa, niin se takuu varmasti asuisi Tohmajärvellä. Mitä? Moi. Ei olla Dubaissa, vaan Nokialla, vaikka näin hienolta näyttääkin. Sinne ne lähti samaa putkea kuin Karlssonin Jussilla. Terveisiä vaan sinne. Mun hyvä feidini, se on Metritro. Se oli ku James Wiltshire. Kattokaa YouTubesta. Olen portsarin näköinen jätkä, mutta pelaa kyllä sika hyvää golfi. Kauhea körmy, sille mä en kyllä rupes riitaa haasta. Ihan virheetet drive, on parempaa ei lähe. Mä haluun nähdä, että miltä se näyttää, niin vedän tällaisen siakkarin drive. No se sijoitettiin out of bound. Se on kyllä ainoa asia, mikä mua golfissa harmittaa, että kun tässä on vyöarvoja. Että siellä vois Golfliitossa, niin vois järjestää tällaisen golfin vyöarvot. Valkoinen, keltainen, sininen. Sit mustavyö, niin kuin siisti olisi oikeesti olla mustavyö golfari. Se olisi todella siisti. Ja sitten sais voittaa seuran mestaruuden, niin sais sellaisen Danin. Ja sit vaikka Suomen mestaruudesta sais kans Danin, että sit saisit kovaa. Ja en mä tiedä, voisko sit murskaa jotain tai jotain mailoja. Et kun katkot riittävät nopeasti mailoja, niin siitä saisit jonkun kunniakirja. Sitä mä oon miettinyt, että jos Angel Cabrera asuisi Suomessa, niin se takuu varmasti asuisi Tohmajärvellä. Siitä mä oon varma. Okei, ja tästä näin, kun Tohmajärvestä puhutaan, niin nyt päästään sit itse asiaan. Niin tää on tää treenin kohokohta. Vedetään Seppo. Drivee niin paljon kuin ikinä lähtee. Sitten jos ei oo hirveästi rangeli jengi, sit voi vähän karjuu ja... Muutama terävä harkkasvingi siihen. Sit kaikki peli. Sit vedä. Kaikki opettajat ja valmentajat, kun te teette niitä opetusvideoita, niin oikeasti täällä kaiken maailman hörhöt niitä kattelee ja ottaa käyttöön. Joo, mä teen tällaista YouTube-kanavaa. Eikö just niin kaksi perille sanoi, että mä oon nähnyt sun setin, on ihan hyvin. Aa, joo. Se englantilainen liehuletti, se Tommy Fleetwood, niin se veteli jossain videosta tollasia. Mä olin vaan, että nyt on kunnon kamaa, niin munkin on tehtävä. 2014 kattomassa Openia ja siellä oikeesti rangel melkein joka ukko jossain vaiheessa itse harkkapäivien treenejä tai lämmittelyä, niin tosta noin pyyhe kainaloon ja siitä antaa soittaa. Sitten mä katsoin, että kun Angel Cabrerakin veti tälleen näin, niin kai minäkin sitten. Olipa hyvä. En lyö kuin muita. Kiitos.
Tämä on niiltä, mitkä ne on ne englannin pojat, joilla on aina samanlaiset vaatteet. Niillä oli jossain videosta ja äijät vetää synkronissa kuin uimahyppääjät. Alkuasento, askel taakse. Jotkuthan inhoa kaikki drillejä, ne ei suostu tekemään mitään drillejä, ne vastustaa kaikkia. Se on ihan oikein. Oikeat urheilijat, niin ne pelaa vahvuuksilla. Ja keskittyy harjoitellessa siihen, että niistä vahvuuksista tulee entistä parempi. Mutta koska mä en ole kiinnostunut mistään valmennusfilosofioista, niin mä oon tehnyt just toisinpäin. Pallon lyöminen on mun heikkous ja mä oon viimeiset pari vuotta nyt treenannut sitä ja jättänyt tämän mun vahvuusalueen lähipeli- ja puttipuolen niin kokonaan vähemmälle. Ja lopputuloksena on nyt sitten se, että pallon lyöminen on pikkusen parempaa ja lähipeli ja puttaaminen niin ihan jäätävästi huonompaa. Hyi! Kato, nyt tossa kolmannel jo. Kyllä se on näin, ettei se salama ei osu kahta kertaa samaan kohtaan. Sit mä en laske mitään määriä toistoa, mä teen niin kauan kun mä jaksan. Asetukset kuntoon, katse reikää. Ja pallo on muki. Tää tuntuu tässä, kun tätä tekee treenates, niin tää oikeesti tuntuu kuin taikatempulta. No siinä oli oikein todellinen taikatemppu. Hyi! Samalla niin kuin kaikissa muissakin lyönneissä, niin tässä putatessa, niin mä katon mun linjan. Mä valitsen siitä linjalta niin 20 senttiä pallon edestä pisteen, jonka mukaan mä sit linjaan tämän pallon. Ja nythän tässä ei ole siis mitään mahdollisuuksia, etteikö tää putti menis reikä. Surkee drilli. Hyi! Tämä on äärimmäisen toimiva drill. Tämä on äärimmäisen surkea drilli. Mä en suosittele tätä kenelle. Tarkat luvut. Silmät kiinni. Miten? Mitä? Toisen kerran. Hyi. Alkuasento. Jalka taakse. Ja sieltä löytyy joka kerta. Sieltä löytyy tasapaino, rytmi, tempo, kadonneet autoavaimet, elämänhalu, ihan kaikki. Tää on loistava puttidrilli. Hyöty tässä on ehkä se, että tulee vaihtelua tähän tekemiseen. Et ei aina jumita siinä samalla, että kun vaihtelee, niin pysyy mieli virkeen. Tää ei ollut nyt mikään elämäohje. Tigeri, toimiva tuote. Pesäpallo. Toimiva tuote. Tommy Fleetwoodin Claw. Toimiva tuote. Ristiote. Toimiva tuote. British Openin voittoputti tai joku muu, se voi olla vaikka joku kinkkukisan voittoputti tai joku villasukka Openin voittoputti, sille ei ole sillä lailla merkitystä, mutta ajattelee niin, että tästä reikää, niin se on suora voitto, kahdella, niin uusinta. Kinkku Open, Palvi Open, Lammas Open, Kori Karjala Open. No näin siinä nyt sitten kävi, että jouduttiin Hattara Openin voitostani uusimaan. Ei muuta kuin takas ykköstiili. Kiitos, nähdään seuraavalla kerralla. Moikka!
Thank you.